täällä sitä taas poroillaan ja yritetään saada tätä loppua pihakiveä tästä halki. Ei tosiaan mennyt kiiloilla. Kiiloilla lähti vaan sellaisia luiskeita irti, kun tää on nyt sen verran viisto. Ja se kiila ottaa aina tähän etureunaan. Mutta nyt mä kokeilen tällä etana dynamiitilla. En ole koskaan ennen käyttänyt tätä. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 reikää tämä puolen kiveä. Nää on niinku yhtä kiveä vielä, mutta tässä on kahuttaa saumasta. Mä porasin tänne vielä yhden reiän. Ja ajattelin, että jos jaksaisin, vetäisin nyt tohon vielä yhden. Jos se sattuisi vaikka hyvällä tuurilla tuokin menee kerralla, niin ei tarvitse alavarinsa veivata. Ja kun tää on mullekin uutta, niin on jännä nähdä, että miten tää sitten toimii. Tämäkin reikä 1, jos ajattelis, niin on 20 senttiä syvä. Tämä reikä 2 tässä on taas vaan 13 senttiä syvä. Sitten täällä reikä 4 on kans joku 19 senttiä. Sitten reikä 5 on tommoset 19 senttiä. Reikä 6 19. Reikä 7 17. Reikä 8 18. Reikä 9 on 17 senttiä. Ja tää joku 12 senttiä tämä uusi reikä tossa. Ja mä tosiaan taittelin metallista tämmösen metallilankaan tällaisen päähän. Ja tällä sain niinku tätä kivipölyä tuolta pois. Ja ohjeessa oli, että se olisi joku 2/3. Mun muistaakseni hyvä olla tuo reikä tosta kiven leveydestä kautta paksuudesta. Mutta niitä on tässä aika tihein välein, että tässä on sellainen 13 senttiä, 14 senttiä, 16 senttiä ja tolle, että toivottavasti se lähtisi nyt irti siitä sitten. Tosin ne suositteli paksumpaa, tuon 16 millinen tämä poranterä tässä. Että ne suositteli jotain 22, 21, että, mutta mä tein vähän syvemmät reijät ehkä sitten. No joo, nyt siinä on ämpäri, minkä puhistin. Laitetaan sinne vettä. Tämän verran se oli 1 osa vettä ja 3 osaa ainetta. Eli sitten laitetaan tätä 3 osaa, 3-kipollista tätä. Ja ensin veteen tuo aine. Eikä ainetta vettä aineeseen, vaan etanadynamiitti veteen. Tän näköinen
pussukka täällä on. Täälläkin on käyttöohje. Murtolasti, etanadynamiitti. Katsotaan miten se. Siitä voi pysäyttää ja kahtoa sitten, jos et zoomailla. Eli siinä on eka. Kipollinen. Vähän reilu takakipollinen. Ja sitten kolmas kipollinen. Tulee nyt. No. Tämä takaisin tänne. No. Ja nyt nopea sekoitus. Semmoinen porakone sekoitin, jos mulla jossain tuolla on sellainen laastisekoitin, mutta kyllähän tää nyt näinkin tästä hoituu. Näin se alkaa vähitellen menemään. Näin. Heitetään. No. No niin. Tää onkin aika juoksevaa. Paljon litkumpaa kuin mä olet. Eli tänne voi niinku kaataa sitten suoraan tonne reikään. Noin. Katoppas, toisesta tulee. Ne onkin niinku yhteydessä. Se ei välttämättä nyt ole ihan hyvä homma, mutta mikäs siinä? No niin, eli siellä nyt on sitten laitettu etanadynamiittia. Tää oli näihin reikiin aika just sopiva tuo joku 2 desiä vettä ja 6 desiä tätä. Eli vajaa litra 8 desiä oli suurin piirtein kokonaisvahvuus. Tällä näin. Eli mitä tää nyt on? 1/3 maitopurkki. Näin. Ja siellä ne kaikki on. Mä vähän yritin tukkia noita reikiä. En tiedä tuliko, kun joku soitti, niin tää katkaisi tää video, mutta laittaa vähän möniä noihin suuaukkoihin, että se pysyisi siellä. Tuo dynamiitti. Se
olisi parempi ehkä, että ne olisi vähän niinku alaviistoa alaspäin nuo reijät. Tää onkin niin juoksevaa tää aina. Tai sitten pitäisi olla joku tulppa siihen. Joku millä syöttää. Siinä on ämpäri. No niin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin katellaan. Pari päivää, päivä 2-3. Nyt on pihakivi halki, eli se etanalasti kautta etanadynamiitti toimi. Kuitenkin siinä vaan meni monta päivää. Näyttäisi ainakin suht vahvasti siltä, että kivi on haljennut. Ja se on itse asiassa vaan noussut tästä muutaman päivän aikana, niin tää rako. Eli se laajenee edelleen siellä sisällä tuo aine. Ja tää on halkellut, niin kuin näette tässä, niin aika useastakin kohdasta tää kivi. Eli tässähän on yksi kolo, tossa on toinen. Yksi kolo, toinen kolo. Täällä on kolmas kolo. Porareikä. Täällä on 4. porareikä. Sitten on 5., 6. ja 7. ja 8. ja tänne mä teen kokeellisen iskun. No niin, katsotaan mitä tapahtuu, kun aletaan tätä purkamaan. Otetaan tosta sorkkaraus. Eli, no niin. Näin ne siinä irvistelee sitten. Eli pitää ne ottaa nyt tuo, jos ottais tälleen järjestyksessä tämän päällimmäisen ekan. Näin. Tää on vähän yksikätisenä hankalaa. No, kokeillaan. No, se on eka osa. Siinä näkyy tuo porausjälki. Ja tässä sen näkee sitten. Täällä on tää etanadynamiittia on. Ja näin se on halkaissut sen kiven sitten. Okei. Seuraava palakakusta. Sinne se. Ja tossa näkyy halkaisukolo. Ja etanadynamiitti. Kyllä se niinku kovenee tällaiseksi. Vähän niinku sementtiä. Niin sen tapaiseksi. No katsotaan saanko tää kivi. Joo. No, onko tää irti? On. No. Nyt otan vähän työkaluja ja katsotaan näkyisiköhän se tästä. No ihan riittävästi. No.
No niin. Täältä näkyy nää. Taas mihin on niinku vetty nämä etanadynamiitit ja täällä toisella puolella kiveä näkyy kanssa. Jes, siinä ne on. Seuraavalla kerralla sitten pitää vielä tämä osa saada tästä hävitettyä tai madallettua. Eli nythän tää meni taas silleen ihan mukavasti, että kun maanpinta on nyt tällä tasolla. Katsotaan, maanpinta tulee tälle tasolle suurin piirtein, niin tää jää kaikki tänne tosi hyvin tänne maa alle sitten. Tää ei kuulu vielä vähän. Jaa, se onkin tää kivi niinku. Se on nyt halennut ilmeisesti koko roska tästä kuitenkin. Vai onko mennyt? Tässä on tää iso irtokivi, mutta eli tämä alue täällä. Tuolla nyt on jotain irti. Ja täällä näkyyköhän tuossa on se, mihin tuli laitettua sitä etanadynamiittia. Ja se on ehkä lohkassut tästä sitten tämmösen palan, joo. Siellä sitä näkyy. Vaikuttaa suht järreeltä aineelta tää etana, eli nyt pitää varmaan lyödä seuraavaan kiveen niin sitten tänne muutamat kolot jo tonne toiselle puolelle ja laittaa sitä mönjää. Eikä siinä vielä, täällä on yksi kivi vielä sitten täällä takana. Ja tääkin on tällainen leviävä. Ja tää just tällainen viistopinta on huono noille kiiloille, mutta varmaan mä lyön tänne sitten kanssa etanadynamiittia. Niin jos se sillä lähtisi, niin pääsisi laittaa ton keinun tähän sitten vähitellen. Tässä on hyvä paikka keinulle, kun tuolla takana ei ole tässä kohtaa oikein puita. Niin mahtuu vettä kunnon vauhti.